mä liikun täällä koneella kohteiden välillä, että vaikka mä en sitä konetta välillä tarviskaan, niin tää on mun niin kuin menopeli, että mä liikun täällä paikasta toiseen ja kuljetan sit tavaroitani tossa kauhassa. Ja eniten mä tykkään just siitä, että saa olla ulkona ja saa olla ihmisten kanssa tekemisissä. Ja niin kuin työt vaihtelee koko aika, että ei ole mitään samanlaista päivää koskaan. Parasta on se, että on itsenäistä työtä ja vaihtelevaa ja että meillä on hyvä yhteishenki ja hyvä porukka. Se on niin kuin parasta KH:ssa se porukka. Ja millaisille ihmisille? Ihan kaikille ihmisille tää työ sopii. Et ei ehkä välttämättä laiskoille, mutta ihan kaikille. Kaikille sopii mun mielestä. Kantsii hakea KH:lle.